Tervetuloa Pelipoika-ohjelman pariin. Mä oon Jarkko. Tänään meillä on käsittelyssä 3DS-titteli, jota pelatessa minulle meni hermot, kirosin oman vasen kätisyyteni ja melkein hajoitin Nintendo 3DS-käsikonsolini. Tänään jutellaan pelistä nimeltä Dream Trigger 3D. Puhutaan vähän siitä, että niin, millainen peli olisi omiaan 3DS:lle. Aika moni varmasti näyttää paremmalta 3D:nä, mutta jos miettii, niin tällainen ihana genre kuin shmup, eli shoot 'em up, olisi omiaan. Mulla tuli mieleen esim. Peli nimeltä Gyrus, joka on hieno vanha arcade-klassikko, jossa ammutaan kaukaisuudesta tulevia, pyörteistä tulevia aluksia, ja se olisi upean näköinen muun muassa 3D:nä, koska kerrankin saataisiin kunnon syvyyttä. Jotenkin tällainen niin kuin shmup-fiilis mulle oli, kun postilaatikosta sain Dream Trigger 3D:n, koska tämähän näyttää siltä, että tässä räiskitään kivasti ja varmasti näyttää hyvältä. Totuus oli toisenlainen ja Dream Trigger kompastuu omiin kaposiin jalkoihinsa. Ja se ei ole niin nokkela kuin se yrittää olla. Esimerkkinä tästä nokkeluesta, siis, tiedättekö te lapsukaiset ja aikuiskaiset siellä kameran toisella puolella, miten vaikeaa on tehdä tätä? Kokeilkaapas. Se on hankalaa, mutta siihen tottuu. Dream Trigger 3D odottaa sulta yhtä paljon kuin tuo liikkeen tekeminen. Se yrittää saada sun aivot repeämään kahtia ja käyttämään sun silmiä epänormaalilla tavalla 3DS:llä pelatessa. Dream Trigger 3D tarjoaa 50 levelin verran huonoa tekoa. Joka on yrittänyt olla ihan. Lämpöinen ajatus on ollut, eikä pitäisi morkata varmaan, koska varmaan kaikki pelintekijät kattoo Pelipoikaa ja nyt on sillä, että mitä ihmettä, Jarkko ei tykkääkään tästä. Siis jujuhan tässä on se, että toki sä oot yläruudussa, sulla on, mä en ole varma kumpi se on, onko se avaruusalus vai onko se sun tähtäin. Joka tapauksessa ylhäällä sä ohjaat tattiohjaimella tätä häkkyrää ja totta kai siellä on vihollisia. Viholliset nyt vaan ei alun perinkään ole vaan heti näkyvissä, vaan ne ovat sellaisia näkymättömiä juttuja, jotka sun pitää ensin bongata ruudusta alhaalta. Kun tänne alalaitaan tulee sinisiä pylpyröitä, sun pitäisi stylus-kynällä naputella ilmestyviä juttuja, jolloin tulee niin sanottu sonar impulse, eli ääniaalto, ja ne tulevat näkyviin ylälaidassa. Ymmärsittekö lapsukaiset? Tämä on hyvin monimutkaista. Eli vasta sitten, kun ne ovat näkyvissä, sä pystyt sun avaruusaluksella tai tähtäimellä, mikäli siellä ylhäällä on, ampumaan ne, joka tapahtuu olkanappien avuilla. Okei, lisää ongelmia tuottaa se, että sun pitää silmillä seurata siis alalaitaa, että ylälaitaa. Muutenhan tässä ei olisi mitään vaikeutta, jos pystyisit rauhassa odottamaan sitä, että niin kun ne tulevat näkyviin, mutta sun pitää myös väistellä heidän ampumien ammuksia. Eli sun pitää samaan aikaan väistellä avaruusalusta, naputella styluskynällä ja yrittää tähdätä myös ampumisesti ampumiskanuunaa, millä sä saat niitä tuhottua. Tämä menee hyvin epämonimutkaiseksi, mutta niin tämä peli myös on. Tämän oudon pelitaktiikan voi kyllä hallita. Ja tietysti jonkin kulttuun sä opit sen, mutta sen jälkeen peli ei tarjosta tulla yhtään mitään muuta kuin uudelleen toistuvia samanlaisia vaiheita ja pomotappeluita. Eli sun pelaaminen pitäisi näyttää tältä, kun sä sitten pelaat sitä onnistuneesti. Mainitaan jo tässä vaiheessa sitten se tosiaan, että mähän olen tosiaan vasenkätinen ja peli ei tarjoa minkäänlaista mahdollisuutta sitten vaihtaa kädellisyyttä. Elikkäs kun tämä puolivammainen vasenkätinen nyt yrittää sitten pelata tätä, niin mun pitäisi vasurilla pitää stylusta kädessä. Ja tällä samalla kädellä ohjata tatilla ylhäällä olevaa avaruusalusta. Eihän sieltä tule yhtään mitään. Peukalo on liian iso, se ei ole kauhean tarkka siihen, että saisit tuota iskettyä näitä merkittyä näitä aluksia, joten siitäkään ei tullut mitään, että peukalon kanssa yrittää merkata ja saada niitä ääniimpulsseja, että saa ne näkyvin ylälaidassa. Eli tämä peli oli aika helvetin vaikea pelattava meikäläiselle.
sen takia ei ole hyvä fiilis tästä pelistä. Eli ei tarjoa lisäominaisuuksena muuta kuin lokaalin multiplayer-kokemuksen, joka voi olla hauskaa, jos sulla on kaveri, joka tykkää vaikeista peleistä. Voitte siinä yhdessä harjoitella sitä hieromistaputusjuttua. Peli näyttää ihan kivalta. Se on sellainen, ei se mikään retromainen se ilme, mutta se on hyvin kliininen, avaruusmainen. Hauskat maisemat, värikkäitä juttuja on, eli ihan kivan näköinen. Ja 3D-efektio, jota odotti paljon tässä, toimii parhaimmillaan erittäin hyvin. Siellä pelin aikana sun pitää kerätä muun muassa muita juttuja, jotka tulee sua kohti aidosti ruudulta, kun sä pelaat Dream Trigger 3D:tä. Silti Dream Trigger-nimi tuntuu rienaukselta. Ainoa dream, eli unelma, mitä tää antaa, on painajainen Nightmare Dream. Ja muutenkin se veren kohina, minkä sä tunnet korvissa tai pelatessa, niin ei ole kovin hyvää. Kauheita mollausta. Mutta näin tummaksi tää vetää mun mielen tää peli. Sen vuoksi tätä peliä oli vaikea sijoittaa pelipoikarankinglistalle, kun mietin sen sijoitusta. Alun perin mä olin siinä, että tää menee ehdottomasti vikaksi niin kuin listalla, Reimanin alle ja kaikenlaista muuta, että ei tästä ei ole yhtään miksikään. Mutta sitten tietysti siinä oli se pieni hetki, kun oli sillä, että hetkinen, onhan tää ihan nokkela idea. Mutta tää, sä kun lähdet pelaa, se on se alkukäyrä, kun miten vaikea tää on. Se on erittäin vaikea päästä yli ja varmaan monet pelaajat heittää tän saman tien takas laatikkoon tai minne ikinä heittääkään vaihtoa peliin. Roskikseen ihan minne saattaa haluun laittaa mun kieliä tänään tai ollenkaan. Niin sen takia se nyt menee siihen vähän ylemmäs Super Monkey Ballin tienoille ja olkoot siinä nyt, että mutta niin varauksella sitten, jos tarttuu kaupassa tällainen, mutta täysihintaisena en lähtisi tällaista testattavaa tai tästä kokeilevaa Nintendo 3DS-peliä hankkimaan. Eli ei mulla oikeastaan tästä pelistä enää muuta sen kummempaa sanottavaa. Jos te haluatte oikeesti, mä odottelen vielä hyvää shmappipeliä 3DSlle, siinä on potentiaali, siitä saa jotain hyvää vielä rautaiseksi aikaa, mutta toistaiseksi, jos haluaa hyvän shmappipeliä, niin menkää eShoppiin ja hankkikaa 3D Classics-sarjan Xevious, eli Xevious. Hienosti päivitetty klassinen avaruusalusammuskelu 3D-efektein. Näyttää kovalta, kun pystyy pudottamaan niitä pommeja sinne alas kunnolla kerrankin. Hankkikaa se muutama euro hintaan. Ja jos teillä on paljon rahaa, niin ostakaa Dream Trigger ja voitte sitten sanoa, miten turhautuneita te olette tähän peliin. Eli se oli tämän vasenkätisen pelipojan arvio Dream Trigger 3D:stä, joka ei ollut kiva kokemus ollenkaan, mutta kuitenkin jotain.